you remember? Hei, nyt siellä tapahtuu jotain ja mä oon... Nyysitkö sen pussin multa? Mitä? Pinche puto! No fucking way! Ei! Nyt! Tää alkaa ole turvallisuusriski tai jopen pussi. Ei helvetta tää. Hirvimettällä, me kuljemme pitkin soita. Tuolla Jeromella on aseet tällä hetkellä, niin tää... Jerome! Varo! Ei hyvä ihme. Voi. Kierretään tuolta. Nyt voi helvetta. Putos. A little later. Tarvitteko se hieno meidän erska kyyvin tuohon teidän autolle? Joo. Mitä meidän tuulilasille on tapahtunut? Se vähän heilasti tuolla silloin. Ja se sivulasitkin on pikkusen. Hei, tuli! Mä heitän Jerome ja Erska autolle, niin me lähdetään tulee imakoon. Joo, mä lähden käpy. Oliks toi se sun kaveri? Se joku mikään kaveri. Jere! Niin, minä mietinkin, että se näytti tutulta. Joo, mut se oli kato tuolla pärinäpoikien kanssa viettämässä tänä iltaa. Joo, ilmakas oli nahkatakin kaivannut. Kyllä. Päästäis mä miekkiin joskus tekemään. Joo, miekkiä auttais lähteä joskus mukaan. Ei, ne välillä hengaa siinä tonilla ne pärinäpojat, niin siinä mäkin tutustuin niin. Siinä on meidän auto, juu. Ai! No. Oi perä, Jerome! Kävinkö paas? Ai EP20, kiitoksia followista. Thank you for being a friend. No nyt oli ambulanssi, jos lähellä. Ei! Onneksi ei pahen. Lanssi! Joo, Erskeekö lähettää? Joo, lähet. Noniin, kiitos metsästysteurassundit. Kiitos samoin. Tästä puuttuu viidessä miekkiä. Joo, Erska sanoo aina, nyt lähti. Siinä on nyt kyljessä toi sun kaveri aivan kappale. Tosta nimittäin nyt puuttuu ovikin. Mä en tiedä, uskallanko mä vie tätä. Hei, heitäks mä sitten himaan vai lähtsä käymään mun kanssa GN-pajalla? Voi mä lähteeks mun kanssa käymään GN-pajalla. Ei mulla ole mitään. Eiku, mikä paja? GM, vähän sama. Kaikki käy. Uhuh, kyllä nyt on tapa. Se Mimmi alkoi ampua meitä, tuo metsävartija. Mä mietin, että ampuiko se meitä vai mitä tapaa. Mut leikku se housut. Se taisi olla vähän äkäinen, kun mä tööttäisin. Mä tiiän, että kaveri nauraa tälle. Tätäkin kautta pääsee. Later. No moro, Jere. No moro. Hei, muistas ne Pekalta ne sinisiämenet? Joo, mä muistan. Mä käyn pesettää auton vaan, niin mä tuun kämpille kanssa. Joo, käy pesettämäs vaan. Joo, se on vähän mutainen ton reissun jälkeen. Okei, hyvä. Moro. Jees, palataan. Moro. Oi vittu. Eikö nää työmiä?
tähän silloin käy. No morjes. Morjesta. Terve. Käy. Onks täällä työntekijöitä muuten paikalla tällä hetkellä ollenkaan? Ei. Tulee hetken päästä. No ihan loistava, kato kun mulla oli tuo Jere-auton lainassa, me käytiin metällä, niin se vähän otti osumaan. Siellä oli semmonen äkäinen Mimmi kanssa tulla pohjoisessa, niin se alkoi sohimaan aseella meitä kohti. Me päästiin hei pois sieltä. Mä sanoin Jerelle vaan, että mä käyn pesee tuon auton, jos sille vois vähän muutakin tehdä. No mitäs Penttisen äireen poika?